Hei vaan kaikki, nyt mäkin olisin kuvaa tämmösen pienen pätkän, koska mulla on videorenderissä, eli uusin revikko tulee olemaan Goldaronin 2 eri nesteestä. Sen näette sitten tubessa. Ja tämmösen pätkän vaikka, että miten mulla on vaikka viimeisen viikon aikana tai 2 viikon aikana kuulunut, en mä tiedä. No tällä hetkellä mulla on selkäpaskana, mulla on jotain ilme siteitä, teippejä selässä, mitkä pitää mun selän silleen jäykkänä suorassa, että se ei ylikallistu, koska mulla sattuu kävellä, istuu, siis kaikki mitä mä teen sattuu vitusti. Mä en oo pystynyt menemään töihin pariin päivään. Ja tää on aivan perseestä, mulla on kovat kipulääkkeet. Mulla on ollut tätä kohta 2 vuotta jo. Ja toivottavasti tää nyt kuntoutuskuuri toimis, et ei enää tulisi niitä, jos mä oon ollut Intiassa 2 viikkoa sängyssä, lääkehöyryissä ja ne inttiin mä oon joutunut menemään niinku siis ihan ensiapuun sen takia, että mulla on ollut niin kovat kivut ja mä oon saanut kaikkea piikkiä selkää ja kaikkea. Mä en tiedä onko tää joku sukupika vai mikä tää on. Ja ei siinä vaikka... Mitähän vittu mä teille puhuisin tässä? Kohta tulee laiterevikkaa. Elikkä mä käisin tästä sigeleistä tehdä. Sitten mulla olisi tossa Smoking TFV8, mä kelaisin siitä tuunata revikan. Ja ei se oikein... En minä tiedä, mä vaan kuvaan. Mä tiedän mitä mä teen. No ei siis itse asiassa M-Roomin episodi mä voisin kertoa, eli mä olin menossa M-Roomiin leikkauttaa hiukset tossa 1,5–2 viikkoa sitten ja mä en saanut palvelua 2 tuntiin. Hyvä M-Room. Ja sitten ne ilmoitti siinä 2 tunnin kohdalla noin, voi olla 15 minuuttia heittoa, että me lähdetään syömään. Ja sit mä olin silleen, että mitä vittu, ette muuten varmaan lähde. Näin nyt ollut tolleen, mutta kerroin siinä sitten oman mielipiteeni ja teidän asiakaspalvelusta, kun en ole saanut siis mitään asiakaspalvelua. Siinä ei ollut tullut kysyttyä, tai ne ei tullut puhua mulle mitään siinä, että hei hauska, mitä nyt voisi ikinä olla. Mä en jaksa alkaa selittää tarkemmin. Mä laitoin niiden johdolle sähköpostia palautetta ja pyysin jos mä saan jotain korvausta tästä. Mä sain puoleen hintaan hiustenleikkuun. Vittu jes! Nyt mennään halvan leikkaa hiukset, näin. Mun mielestä oli vähän joo. En tykännyt kauheasti vastauksesta, mutta ei siinä mitään. Siis jos tykkäätte itse tämmöisistä videoista, mä voin kuvaa lisää. Tai ehkä vähän tyhmää, noloa, en mä tiedä. Mulla on käärit... What? Aha, se olikin kuivaa. Siis mulla on vähän käsi tärisee, koska tää kamera painoo aivan vitusti. Niin jos tykkäätte, painakaa tykkäysnappia tai peukku ylös, niin mä ehkä kuvaan tämmösen toisen. Kiitos!